Veli-Pekka Linna Agritechiltä terve. Tällä kertaa esittelen teille CL Geospread lannoitteen levittimen. Kyseessähän on isopusohjattu ja myöskin lohko-ohjattu lannoitteen levitin. Tämän koneen tilavuus on 2300 litraa, joka mahdollistaa, kun tässä on nämä 2 lisälaitaa. Se tulee sitä. On myös mahdollista laittaa 3. lisälaita, jolloin koneen saadaan 2800 litraa. Mutta tässä varustuksessa 3 kone. Ja levitysleveyttä tällä koneella on 10-24 metriä. Koneessa on erittäin vahva runko ja 4 vaaka-anturia plus referenssianturi. Ja referenssianturin tehtävänä on säätää vaakaa sen mukaan, jos tulee nopeudessa vaihteluita, hidastumista, nopeuttumista, töyssyjä pellolla tai muuta, niin kone pystyy vaakaamaan koko ajan lannotettaessa lannoitemäärän. Sitten mennään Kvernelandin lannoitteen levittimen sydämeen, eli Centreflow levityssiivikkoon. Eli tässähän poikkeuksena muista malleista, niin lannoite lasketaan suoraan tänne lannoitesiivikon keskellä olevaan maljaan, josta sitten keskipakovoima ajaa, kun lannoitesiivikko pyörii, lannoite pääsee leviämään levityssiiville, joita on 8 kappaletta, ja sitä kautta pellolle. Ja sitten tätä siivikkoa ohjataan 2 karamoottorilla. Toinen säätää määrää ja toinen säätää lannoitteen levityspistettä. Ja näiden avulla päästään Geospread-toiminnossa 1 metrin levitystarkkuuteen. Lisätietoja näistä lannoitteen levittimistä voitte kysellä paikalliselta Agritech jälleenmyyjältä. Kiitos.